No, Kistefirkko kanssa toivoo teidät, että tämä ensimmäinen laulu simuloisen. Kun ei meillä ei ole rauhanlauluja, niin meidän täytyy tuolle niin kuin sublimoida. Oh,
kuin vähän. Ja täytyy valita puolet. Ja tää kaveri, joka oli sitä mieltä, että hei, piis tunnelmat, yhtäkkiä joutuu, että hei, okei. Värväytyä. My life has gone so deep, right to the bone. All my days have been grisly. Thank you.